No niin, Pesäkarhujen toinen pelijohtaja Sami Österlund. Kausi 2014 on polkastu käyntiin, kolmas leiri takana. Kerro vähän fiiliksistä. Ihan hyvät fiilikset on ollut ainakin lähteä, motivoitunut joukkue ja paljon on nuoria pelaajia ja nuorten pelaajien vastuu nousee vaan, että se on hyvä juttu. Tämä kolmas leiri oli vähän rikkonainen, meillä on kuumetapauksia. Viimeisessä reenissä oli 7 enää, että kuumet vastaan taisteltiin ja flunssaa. 7 viimeisessä reenissä, mutta pystyttiin vetämään leirin loppuun ja hyvä fiilis. Ja 4 kovaa lajireeniä takana ja palavereita. Ihan hyvät fiilikset kolmannesta leiristä. No kerro sitten vähän 2014 joukkueesta. Aika paljon tullut muutoksia ensi kauden joukkueeseen. Kerro vähän, miltä näyttää ensi kauden joukkue. No kyllä se on nuoria nälkäinen ainakin. Että onhan siinä, meillä on siinä erittäin kovia vanhoja pelaajiakin. Toivianen Lindström lipasti uutena. Ylämpää tuli Turusta. Toivianen jatkaa. Et on edelleen kova ja kilpailukykyinen joukkue. Ja sitten siinä annetaan nuorille vastuuta todennäköisesti ja niin kuin annetaankin. Ja pitää nostaa sitä tasoa niin sisä kuin ulkopelissä nämä nuoret. Et meillä on nuoria nälkäinen ja mä uskon vahvasti menestykseen myöskin tällä kaudella. Tämä on hyvä joukkue ja näyttänyt nyt jo näissä 3 sekasleirissä, että on lajillisesti sekä fyysisesti vahva joukkue. Pesäkarhujen teema 2014 on energiaa ja elämyksiä. Miten se näkyy joukkueen tekemisessä? No kyllä se varmaan ei tarvi hakea sitä energiaa ainakaan tyttöjen kanssa. Et se on, niin kuin, tulee luonnostaan. Vähän liikaa sitä energiaa tuntuu välillä olevan, että tässä on määrällistä välillä pulassa, mutta kyllä se energiataso on hyvä, että noilla tytöillä ja energisiä tyttöjä ja sosiaalisia ja sitä kautta niin kuin sieltä tulee se, miten sitten taas, mikä se elämyksiä oli, elämyksiä, niin se sitten taas tulee varmaan pelitekojen kautta, että me tarjotaan tietysti reeneissä, kaikki haluaa urheilla sen takia, että siinä on, se sitten saa elämyksiä ja muuta. Ja sitten mitä me tarjotaan katsojille elämyksiä, niin se on varmasti peliteoillaan ja tulee mahtavia juttuja ensi kesänä näkymään. Hyvä, kiitoksia tästä ja tsemppiä jatkoon. Joo, kiitos.